fysiikanähti vähän tossa. Nyt on taas Weberille tapahtunut jotakin ajessaan tuolla kärjessä. Kyllä. Matelee siellä radan sivussa ja katsotaan mikä on Weberin tilanne. Se ei ole ainakaan kovin hyvä, sen uskaltaa jo tässä vaiheessa sanoa. Mies oli kilpailu kärkipaikalla vielä hetki sitten, mutta siihen loppuu Mark Weberin kilpailu. Hetken aikaa hän saa johtaa kotikisansa, mutta sitten tulee keskeytys. Se on raju pettymys miehelle ilman muuta kotiyleisön edessä. Varmasti myöskin pettymys kotiyleisölle. Kaksi kertaa Weber on ollut viides, kaksi kertaa hän on täällä keskeyttänyt ja nyt tulee sitten kolmas keskeytys. Ja Eki, mitä puhuttiin eilen aikaa jossa siitä, että kuinka paljon sitten Williams pelkää noita moottoririkkoja ja muita ongelmia, ja eikä sen takia ei aja harjoituksessa kovin paljon, niin kyllähän se kieltämättä siltä näyttää kahden edellisen osakilpailun valossa. Joo, ei oikein hyvältä näytä tällä hetkellä, ja okei, me emme tiedä, se on ihan mahdollista, niin kuin Mika sanoi, että bensakin on saattanut loppua, mutta